Lapuan kankurit on pellava ja villakutomo Lapualla. Ollaan perheyritys ja mun mieheni on jo 4. sukupolven kankaankutoja eli kankuri. Tekstiilialalla Suomessa ei enää ole tämmöistä tekstiiliteollisuuskutojan koulutusta olemassa, eli me tuolla kutomon puolella niin meidän kutojat tänä päivänä koulutetaan oppisopimuskoulutuksella erilaisiin kutomon töihin, eli loimaukseen, kudontaan, viimeistelyyn, kaikkiin kutomon aputöihin. Sitten meillä on lisäksi oppisopimuskoulutusta käytetty myynnin ja markkinoinnin puolella, että myös näitä myymälöiden sekä sitten tukkumyynnin henkilöitä on käynyt näitä myynnin ammattitutkintoja. Kutomon puolella oikeastaan se on ihan välttämättä, se on ainut tapa kouluttaa ihmisiä, oppisopimuskoulutus. Ja sitten taas niin kuin myynnin ja markkinoinnin ja muissa tehtävissä, niin se on tosi hyvä tapa niin kuin ylläpitää ja niin kuin kehittää ihmisiä niin siinä myös työn ohella. Meillä menee tänä päivänä tosi hyvin, että meillä on kova kasvu viennissä. Tällä hetkellä vientiä jo 60% liikevaihdosta ja kasvuvauhti on ihan hyvä. Ja isoja investointeja tehdään tuolla Lapuan kutomolla. Kutomoa laajennetaan tänä päivänä, että ihan positiiviset näkymät.